Hirvee. Juomatestissä olisi Pön Akuan villi vatelma. Kuinkahan villi se vatelma on ollut? Toivottavasti ei liian villi. Kyllä siinä aika hyvin tuoksuu se vattu. No, kokeillaan maistuuko. Tekevästi. Hyvä. Tässä on ihan hyvin ainakin hiirihappoa pistetty. Kyllä sieltä toi vattukin maistuu. Tämä on ehkä vähän semmoista paremman puolesta kivesvettä. Kun jonkinmoista makuakin tulee selvästi huomaa, että niin vattuahan se mulle maistatutetaan tässä näin. No joo, tämä oli ihan ok, niin tälle voisi antaa 3/5 arvosanaksi. Kyllä tuota ihan mielelläänkin juo. Noin, olkahan immeisiksi. Se on morjes.